Hyvää iltaa. Joo, tehdään nyt vaan tämmönen sunnuntain selitykset. Joo, vaikka siellä olisi itse asiassa missä on taustaa. Siellähän on puissa kaiken näköistä semmoista töhnää tai semmoista jotain. Niin eikös nyt pitäisi ulkona sitten tehdä? Itse asiassa nytten meni vähän pieleen homma. Kumisaapas meni rikki. Ne piti kenkiä oikein pyhittää kenkien ostoon. Ja nyt on, elikkä nyt on kengät, mitkä ei hajoo. Tarjoustalon laatua, kestää kun kalli, vakaa kun kalli, tai jotain, en tiedä miten, mutta elikkä, tai oikeastaan huomiseksi on ennustettu aurinkoista, niin kato, voi varautua, nyt on kengät, nyt mä voin mennä huomenna sitten kuvaa, kun aurinko paistaa ja lunta on noissa puissa, niin saa hienoa kuvaa. Totta kai se, jos netissä lukee, että huomenna tulee aurinkoista, totta kai se on, huomennahan sitten tietysti on aurinkoista, ei siinä ole mitään. Sen takia on internet, että sieltä voi katsoa tietoja. Esimerkiksi vaikka paljon joku kahvi maksaa tarjoustalossa, sitten vaan haet sieltä tarjoustalosta sitä kahvia halvalla. Joo. Tää on mun piti sanoa heti aluksi, ettei tarvi siihen sit kommentoida erikseen. Niin, elikkä aina kun tulee niinku pakkasta, niin se alkaa menee tommoseksi. Sitten, no sit kun lämpenee keli, niin sitten ei tarvi enää kommentoida siihen, kun sit se lähtee itsestään pois. Ja tää on sen takia, että saisitte kommenttia. Jos teillä ei ole mitään muuta kommentoitavaa, niin sit voitte kommentoida, että onpas parta kasvanut. Noin. Nyt. Niin, voitte kommentoida, vaikka se on nyt. Niin, silloin kun viimeksi se oli silloin aika pitkäksi, niin nyt mä testaan, että kauan se kestää. Ei siinä kauan kestäkään, niin kun se on taas kuukausi. Mut joo. Olikohan mulla jotain. Niin, puhutaan muuten tosta kameran että mihin siinä pitää katsoa? Tohon vai? Tai itse asiassa niin, ei mulla ole mitään aihetta, vaan siis. Ja sitten itse asiassa voisi vähän valittaa. Eikö aina pidä vähän valittaa? Elikkä tämmöset videot. Tää on tämmönen niinku mun näissä. Mikä se on se sana? Kumalautalainen, missä on sanavarasto, olet jäänyt kaikki sanat. Siis toi prioriteetti, niin elikkä tää on vaan tämmönen, tehdään nyt huvikseen, kun ei oikein oo muutakaan, niin elikkä, mutta ongelma on se, että näihin tämmöisiin yleensä tulee sitten taas enemmän vieksiä kuin niihin, mitä hirveä vaiva menee tonne pitkin mettiin ja kallioreunoja. Sitten, ja kaikki just noin niin kuin varusteet, se on yksi aika iso. Niin, että sä pystyt kylmälläkin ilmalla, että ei pidä tulla maitojunalla kotiin. Elikkä niihin joutuu panostaa aika paljon ja sitten mikä on lopputulos? Viepsee ja vähemmän kuin tämmöiseen, mikä vaan niinku klips. Tosta noin vaan laitetaan ja te tykkäätte vääristä videoista. No ei. Onhan se siis, on se semmoista siis jos ei oo mitään asiaa jossain videossa, et siinä vaan puhut niinku on haluttu vaan hieno tausta, mutta eihän aina voi olla jotain puheenaihetta. Niin
sit siinä vaan jotain sanotaan, niin eihän se ole silleen hyvä video silleen katsottava tai semmonen. Mut mä haluun kuvata, ei tää, onks tää siisti? Wow! Kaappi. Sieltä voi tulla ulos. Voi, eiku. Kaapista voi tulla ulos ja mennä ulos kuvaamaan. Joo, eiköhän tää ollut tässä tää, eiku jotain mun piti vielä sanoa. Niin joo, nyt on hehkulu, tommonen kirkas, ennen se oli semmonen himmeä hehkulampu, sekin muuten, nyt on, eiks nyt on hyvä kuvanlaatu? Ja sitten, elikkä, varjo, eli mistä suunnasta tulee valo? Eli jos se tulisi, ei semmoinen, mulla on vähän sama juttu kuin Niilolle, että aloittaa niin kuin kolme asiaa samaa, ja sitten ne tulee samassa lauseessa, ja sitten tota, että niin kuin tavallaan, prossu käy täällä, mut sit äänikortti pitäis päivittää ja se ei niinku oikein pysy perässä. Että. Onks näytöohjain kunnossa sitten? Juu! Pitääks se H? Mikä se H on siinä? Juu! Ei, mihin se pitää kattoo? Tohon vai? Mitä väliä? Onks mun... Ei siellä kukaan ihminen. Hei, onks siellä ihmisiä siellä kamerassa? Joo. Eikö nyt mulla on semmonen tunne, että joku jäi. Nyt on joku semmonen... Just tohon varmaan, että kuva niinku... Se on varmaan, en mä jaksa noita jauhaa. Tää oli ihan hyvä tämmönen, joo. Moikka!